Joo. Ja luetaan tällainen Raamatun aihe, mikä täällä on kyllä montakin kertaa meidän raamattupiireissä ja puheissa tavallaan tuotu esille näitä asioita ainakin osittain ne tänään ihan tämmöisenä yhtenäisenä. Mitä nyt saan mieleeni tässä kaikkeen, niin tämän Matteus 16 luvusta. Otetaan ensin auki Raamatusta Matteus 16 ja tämä kertomus sitten 13 jakeesta eteenpäin. Joo, Matteus 16 jakeesta 13. Jeesuksen Kristuksen nimessä luetaan tämä asiakokonaisuus, mitä tästä on sydämellä. Kun Jeesus oli tullut Filippuksen Kesarean alueelle, hän kysyi opetuslapsiltaan, kenen ihmiset sanovat ihmisen pojan olevan? He vastasivat, jotkut Johannes Kastajan, toiset Eliaan, toiset taas Jeremiaan tai jonkun muun profeetoista. Sitten hän kysyi heiltä, entä te, kenen te sanotte minun olevan? Simon Pietari vastasi, sinä olet Kristus, elävän Jumalan poika. Jeesus sanoi hänelle, autuas olet sinä Simon Joonan poika, sillä ei liha eikä veri ole sitä sinulle ilmoittanut, vaan minun isäni, joka on taivaissa. Ja minä sanon sinulle, sinä olet Pietari, ja tälle kalliolle minä rakennan seurakuntani, eivätkä Tuonelan portit sitä voita. Kiitos Jumalalle. Tämä kertomus avaa meille paljon asioita, kun me katsomme tämän kokonaan taas niin kuin juuria myöten sieltä. Ensinnäkin kun Jeesus oli opetuslasten kanssa liikkeellä, hän antoi tällä tasolla olevan semmoisen opetuksen opetuslapsilleen kysymyksen muodossa. Kenen ihmiset sanovat minun olevan, Jeesus sanoi. Itsestään hän tässä pusui. Kenen ihmiset sanovat ihmisen pojan olevan, hän oli tämä ihmisen poika. Ihmisen poika, Jeesus Kristus, joka on Jumalan poika. Ajatelkaa, että hän, joka oli ja on aina ollut Jumalan poika. Jumalan poika merkitsee juuri sitä, että on isästä Jumalasta alkanut siis yhtä olemusta, kun hän on Jumalan poika, niin hän on myöskin Jumala. Ja ihmisen poika on ihminen, Jumalan poika on Jumala. Näin se on täällä luonnollisessa maailmassakin, että ihmisen lapsi on ihminen ja eläimen lapsi on eläin ja niin edelleen. Jumalan lapsi on jumalallisesta olemuksesta osallinen ja me uskossa olevatkin, jotka olemme uudesti syntyneet pyhästä hengestä, me olemme syntyneet taivaasta, me olemme Jumalan lapsiksi syntyneitä, me olemme sen tähden myöskin Kristuksen kanssa perillisiä, kun Kristus on syntynyt Jumalan poikana, kun Jumala sanoi ja sanallaan hän alkoi luoda kaikkea olevaista maailmankaikkeutta, niin siinä mielessä Jeesus on Jumalan poika, koska Jeesuksen kautta Jumala on kaiken tehnyt. Jumala elää, toimii, vaikuttaa vain Jeesuksen kautta, poikansa kautta. Sitten hän on ihmisen poika, koska hän syntyi neitsyt Mariasta, ihmisestä. Ihmisen poika ja Jumalan poika yhdessä samassa persoonassa. Mutta sitten tästä, kun mennään eteenpäin, opetuslapset sitten vastasi tähän, kun Jeesus tällä tavalla otti heistä esille, että mitä teidän tulee uskoa ja miten te nyt uskotte. Ja niin kuin joutui semmoisen opetuksen eteen, nyt täytyy selvittää, kuka tämä Jeesus, meidän mestarimme, jonka opetuslapsia me olemme, kuka tämä on. He tällä tavalla Jeesuksen opetuslapsina, tämä on hieno tyyli opettaa. En tiedä, mihin sitä nykyään vertaisi, mutta tällä tavalla kysymyksen muodossa. Hän opetti, kuka hän on. Ja ihmiset sitten sanoi opetuslapset sitten vastasi tässä, että kuinka jotkut sanoivat, että Jeesus on joku entinen profeetta, joka on noussut ylös kuolleista ja mitä vaan siellä sitten oli ihmisillä käsityksiä hänestä. Mutta Simon Pietari vastasi, sinä olet Kristus,
elävän Jumalan poika. Niin, tämä vastaus on sellainen, joka pitää sisällään kaiken, kun sen katsoo sillä tavalla, mikä sen asiasisältö on, kun Pietari sanoi. Siis kaikki juutalaiset silloin tunsivat profeettojen ennustuksen, että on tuleva Kristus, Messias. Tämä luvattu Messias, joka on Jumala ihmisenä. Että Jumala ilmestyi. Voisi katsoa yhtäkkiä Jesaja-kirjan 7. luku. Ensin siellä Jesaja 7. luvussa on profeetta Jesajan ennustus. Tänne lopun aikaan ulottuva ennustus. Jesajan kirjan 7. luku ja 14. Siinä sanotaan näin. Sen vuoksi Herra itse antaa teille merkin, katso neitsyt tulee raskaaksi ja synnyttää pojan ja antaa hänelle nimen Immanuel. Immanuel merkitsee Jumala meidän kanssamme. Ja profeetta Jesaja ennusti tässä, siis Jesaja 7.14, hän ennusti, että on tuleva tällainen, ja hän ennusti tämän noin 700 vuotta ennen kuin tämä toteutui. Ennen kuin Immanuel syntyi siellä neitsyt Mariasta. Neitsyt tulee raskaaksi, synnyttää pojan, ja hän on Immanuel. Jumala meidän kanssamme. Ja sitten tämä 9. luku myös ennustaa täällä, että koko 9. luku tuossa alusta saakka on siunaavaa sanomaa, mutta että kansa, joka pimeydessä vaeltaa, näkee suuren valon. Niille, jotka asuvat kuoleman varjon maassa, loistaa valkeus. Ja tämä valkeus oli juuri Jeesus Kristus. Minä olen maailman valkeus, hän sanoo. Ja sitten jae 5 sanoo, tämä on siis ja silloin yli 700 vuotta ennen Jeesuksen Kristuksen Immanuelin syntymistä lausuttu profeetia. 5. jae, siellä lapsi on meille syntynyt, poika on meille annettu, hänen harteillaan on herraus ja hänen nimensä on, siinä sanotaan, hänen nimensä on, eli hänen tarkoituksensa, hän on sitä, mitä hänen nimensäkin sanoo, ihmeellinen neuvonantaja ja väkevä Jumala. Hän on iankaikkinen Isä. Hän on rauhan ruhtinas. Herrus on oleva suuri ja rauha loppumaton Daavidin valtaistuimella ja hänen valtakunnallaan. Se vahvistetaan ja lujitetaan oikeudena vanhurskaudella nyt ja ikuisesti. Herran Sebaotin kiivaus on sen tekevä. Tämä Immanuel, Kristus, Messias, oli siis ennustettu kuningas Daavidin jälkeen, noin 700-luvulla, kun Daavidhan hallitsi noin 1000-luvulla ennen Kristusta. Monta sataa vuotta ennen, kun tämä profeetia lausuttiin, ja tässäkin puhutaan, että hän on Daavidin valtaistuimella. Jeesus Kristus on tämä kuningas Daavid, joka on luvattu monissa profeetioissa, että lopun aikana Jeesus Kristus, Immanuel, rauhan ruhtinas, mitä tässä kaikkea sanotaan, ihmeellinen neuvonantaja, väkevä Jumala, hän istuu Daavidin valtaistumella, eli on koko Jumalan kansan kuningas. Ja hän on Jeesus Kristus. Tähänkin sisältyy, kun katsoo näin laajasti, siihen sisältyy se, että lopun aikana koko Israelin kansa tunnustaa Jeesuksen Kristuksen kuninkaakseen. Hän on Daavidin kuningas. Hesekiel 37 luvussakin se sitten sanotaan. Ja sitten tämä, katsotaan nyt sitten vielä tästä Jesajasta, kun nyt ollaan Jesajassa, mennään sitten takaisin tuohon Matteus 16 lukuun, niin tämä 53 luvusta, jonka jokainen on varmasti kuullut, joka on uskoon tullut, niin on kuullut jo uskoon tulon ennen uskoon tuloa jo tämän sanoman, mikä on Jesaja 53 luvussa. Ja
Tämä sitten jakeesta 4. Jesaja 53 ja 4. Mutta totisesti meidän sairautemme hän kantoi, meidän kipumme hän kärsi. Me pidimme häntä rangaistuna, Jumalan lyömänä ja vaivaamana, mutta häntä haavoitettiin meidän rikkomustemme tähden, runneltiin meidän pahojen tekojemme tähden. Rangaistus oli hänen päällään, että meillä olisi rauha, ja hänen haavojensa kautta meidät on parannettu. Jesaja satoja vuosia ennen Jeesusta profeetoi tämän, joka sitten apostolien teot 8. luvussa vielä todistetaan siinä, kun tämä Kandaken hoviherra kääntyi ja luki siellä vaunuissaan ensin profeetta Jesajaa tätä kohtaa juuri, että kuinka Kristus on kärsivänä Messiana sovittanut ihmiskunnan synnit Golgatan ristillä, että siinä on kysymys Jeesuksesta. Ja sitten kun mennään takaisin siihen Matteus 16 lukuun, kun Pietari sanoi, sinä olet Kristus, elävän Jumalan poika. Siis hänen vastauksensa tarkoitti kaikkea sitä. Kaikkea, mitä Jeesuksesta oli ennustettu. Pietari ja muut opetuslapset tiesivät tarkalleen, että kuka on Messias. Ja minkälainen Messias siis on hän, kun hän tulee. Ja Pietari toi esille sen, siis kaiken tämän, mitä me luettiin, että hän on Immanuel. Hän on meidän syntiemme sovittaja. Hän on Herra, hän on kuningas, hän on Daavidin valtaistuimella istuva Messias. Niin Pietari sanoi, sinä olet Kristus, elävän Jumalan poika. Hän sanoi tuon kaiken, mikä luettiin tuolta ennustuksista. Hän tunsi sen ja hän tunnusti Jeesuksen, joka siinä heidän edessään kysyi. Hän tunnusti Jeesuksen juuri Kristukseksi. Kirjoituksissa luvatuksi Messiaksi ja vapahtajaksi ja pelastajaksi, että hän on Immanuel. Tämä Immanuel merkitsee, että Jumala meidän kanssamme. Niin kuin hänestä oli kirjoitettu. Mä luen yhtäkkiä tuosta Matteuksen evankeliumin 1. luvusta, kuinka tämä Immanuel sanoma toteutui siellä, kun enkeli ilmoitti, että Jeesus syntyy. Matteus 1 luvussa ja jakeesta 20. Mutta kun Joosef tätä ajatteli, hänelle ilmestyi unessa Herran enkeli, joka sanoi, Joosef, Daavidin poika, älä pelkää ottaa Mariaa vaimoksesi, sillä se, mikä hänestä on synnyt, on pyhästä hengestä. Hän synnyttää pojan ja sinun on annettava hänelle nimeksi Jeesus, joka merkitsee Herra pelastaa, sillä hän pelastaa kansansa sen synneistä. Tämä kaikki on tapahtunut, jotta kävisi toteen sana, jonka Herra on puhunut profeetan kautta. Siis se sana, minkä me luimme sieltä Jesaja 7. luvun jakeesta 14. Katso, siis jae 23. Katso, neitsyt tulee raskaaksi ja synnyttää pojan ja hänelle annetaan nimeksi Immanuel. Se merkitsee Jumala meidän kanssa. Niin tämä, että Jeesus on Jumala meidän kanssamme. Pietari tunsi sen asian. Tunsi, että tämä Messias, joka on tuleva, on Jumala meidän kanssamme. Ja niin hän tässä tunnusti sen ensimmäistä kertaa, että tämä Jeesus ei ole vain hyvä opettaja. Hän ei ole vain meidän opettaja, jonka opetuslapsia me olemme. Hän on itse Immanuel, Jumala meidän kanssamme, joka myöhemmin sitten selitettiin 2 korintolaiskirjeen 5. luku ja 19 muun muassa, kun sanoo, että Jumala oli Kristuksessa ja sovitti maailman itsensä kanssa. Siis Jumala oli ristillä kärsivänä vapahtajana. Hän oli Jeesuksessa, Kristuksessa ja sovitti siellä meidän syntimme. Hän kärsi Jeesuksessa. Ja niin ihmeellinen asia juuri tämä pelastustyö Jeesuksessa, että kun siellä ristillä Jeesus kärsi kuolevana, vapahtajana ja
Ja siinä oli kuitenkin Isä, Poika ja Pyhä Henki. Kaikki olivat siinä mukana. Ja sen tähden myös Jeesus sanoi jo aikaisemmin ennen ristintyötä, että etkö usko, että minä olen Isässä ja Isä on minussa. Uskokaa. Se, joka on nähnyt minut, on nähnyt Isän, hän sanoi. Ne, jotka näkivät hänet ristillä, he näkivät Isän siellä. Jeesus on iankaikkinen Isä, niin kuin sanottiin Jesaja 9. luvun 5. jae. Hän on tämä iankaikkinen Isä. Voi ihmeellistä. Kun jumalisuuden salaisuus meille aukenee, niin silloin meillä aukenee niin kuin Pietarillekin tässä. Mä uskon, että koko opetuslapsijoukko oli siinä, he olivat kaikki juutalaisia ja saaneet Raamatun opetusta pienestä pitäen. Ne olivat kaikki varmaan aivan hiljaa siinä, kun Pietari sanoi, sinä olet Kristus, elävän Jumalan poika. Heille kaikille palautui heti nämä Jesajan kirjaennustukset. Nyt tämä ennustus on toteutunut. Nyt tämä Messias Immanuel on tässä meidän keskellämme. Ja sinne sitten loppuun asti, mitä kirjoitukset, sitten sanoo Uuden testamentin kirjoitukset, ihan viimeisen ilmestyskirjaan saakka, tästä Jeesuksesta on kysymys. Ja sen tähden on hyvä aina tarttua semmoisiin asioihin, jos joku opettaa toisin. Jos joku opettaa sellaista, kun muun muassa tuolla keittiön puolella oli juttua tässä ennen kokousta, että jotkut opettavat, että Jumala on luonut Jeesuksen. Että Jeesus on niin kuin joku yksi enkeleistä tai jotain. Ja sen voi yksinkertaisesti nimittää harhaoppi. Se on, jos tarttuu tähän tärkeimpään asiaan. Kehen Jeesukseen me uskomme, kun sanotaan, että usko Herraan Jeesukseen, niin sinä pelastut. Jos ei olekaan tämä Jeesus kysymyksessä, niin hei, onko silloin pelastusta ollenkaan? Eli tähän voisi lisätä semmoisen, ei ole väärin lisätä opetusta Raamatun opetuksiin. Raamattu sanoi ensinnäkin tälle vanginvartijalle apostoliteot 16. luvussa tämä Filippin kaupungissa oleva vanginvartija, joka tuli uskoon, kyseli Herrat, mitä minun pitää tehdä, niin silloin Paavali vastasi, että usko Herran Jeesukseen, niin sinä pelastut. Siihen voidaan ihan oikeutetusti lisätä, usko Herran Jeesukseen Raamatun opettamalla tavalla, niin sinä pelastut. Amen. Ei miten tahansa, ettei uskota niin kuin kirkon väki uskoo. Raamatun opettamalla tavalla. Jeesus itse kehotti siihen, kun hän sanoi Johanneksen evankeliumissa niin sen, että joka uskoo minuun, niin kuin Raamattu sanoo. Hänen sisimmästään on juokseva elävän veden virrat. Niin kuin Raamattu sanoo. Että usko Herran Jeesuksen Raamatun opettamalla tavalla. Tämä pitäisi saada tuonne julkisuuteen nettisivuillekin isolla oikein, että usko Jeesuksen Raamatun opettamalla tavalla, niin sinä pelastut. Se on se raamatullinen sana. Mutta mennään nyt eteenpäin tuosta Matteus 16 luvusta vielä, kun Pietari tämän sitten sanoi, että sinä olet Kristus elävän Jumalan poika, niin 17 ja sanoi, että Jeesus sanoi hänelle, autuas olet sinä Simon Joonan poika, sillä ei liha eikä veri ole sitä sinulle ilmoittanut, vaan minun isäni, joka on taivaassa. Siis Pietari ei omalla ymmärryksellään ja tiedon. Matteus 16 ja 17 on nyt menossa. Niin löydätte jo. Joo, niin tämä, et ei liha eikä veri ollut sitä Pietarille ilmoittanut. Hänen mielessään oli kirjoitukset, mitä siitä opetetaan, ja tässä tilanteessa, kun Jeesus tämän kysymyksen teki, että nyt sitten selvittäkää oikein, sit kuka minä olen. Niin Pietarille tämä aukeni, kun hän oli avoin. Voisi sanoa, että Pietari oli semmoinen valtava impulsiivinen ja sellainen yhtäkkinen luonne. Hän avasi sydämensä Jumalalle siinä huomaamattaankin, että Jumalan henki antoi hänelle selvä vastauksen kaikkien opetuslasten puolesta. Me tunnustamme, sinä Jeesus olet Kristus. Sinä olet Immanuel. Ja sitä ei Pietari sanonut siis omasta
että hänellä oli sitä viisautta ollut, vaan minun isäni, joka on taivassa. Jumala itse vaikutti Pietarissa tämän sanomisen. Ja sitten Jeesus sanoi tämän ratkaisevan sanan jakeessa 18. Minä sanon sinulle, sinä olet Pietari. Ja tässä hän sanoi sen niin hienosti sillä tavalla, että Pietari merkitsee kallio. Niin sinä Pietari, sinä olet Pietari, sinä olet kallio, joka tämä on se peruskallio. Kato, Jeesuksesta puhutaan monessa kohdan. Sakarian kirjassa, myös ensimmäisen Pietarin kirjan 2. luvussa. Hän on se kivi, jonka rakentajat hylkäsivät, ja hän on kallio, hän on peruskallio, jolle kaikki uskonelämän asiat, kaikki rakentuvat Jeesus-kalliolle. Hän on se kallio, niin kuin laulussakin lauletaan, niin Jeesus on se kallio. Niin, joo, amen. Joo, ja sitten kun hän sanoi, että tälle kalliolle minä rakennan seurakuntani, katsokaa tarkkaan, tälle kalliolle, mikä kallio on kysymyksessä? Jeesus. Amen. Tämä, jonka Pietari vastasi siihen kysymykseen, mitä Jeesus sanoi, että kysyi, että kuka minä olen. Niin hän ilmoitti, että sinä olet tämä Jeesus, josta kirjoituksissa on ennustettu ja puhuttu. Sinä, Jeesus, olet tämä. Niin, sille kalliolle minä rakennan seurakuntani. Seurakunnan ainoa kallioperustus on Jeesus Kristus. Siinä kaikessa merkityksessä, määritelmässä, mitä Raamattu hänestä sanoo Vanhassa ja Uudessa testamentissa. Että tämä Jeesus on seurakunnan perustus. Jos tätä perustusta järkytetään jollain muilla opeilla, niin silloin ollaan kyllä heiluvalla perustalla. Ei olla enää tämän Jeesuksen perustalla. Ja kun tästä sanotaan, että tällä kalliolle minä rakennan seurakuntani, eivätkä Tuonelan portit sitä voita. Siis mitkään paholaisen vallat, Tuonela on paholaisen paikka. Siellä kaikki riivajavoimat ja myöskin jumalattomana kuolleet ihmiset ovat Tuonelassa vaivoissaan. Ja heillä on jopa tuska siinä liekissä, jossa he ovat, niin kuin Luukas 16, luvun 19 jakeesta eteenpäin sanotaan. Niin, Tuonelan portit eivät voita tätä seurakuntaa. Jos me uskovat olemme vakaasti, selkeästi, harkiten tulleet tälle kalliolle, sinä Jeesus, josta kirjoitukset opettavat, Raamatun opetusten mukainen Jeesus, kaikessa siinä määritelmässä, sinut me olemme ottaneet vastaan syntiemme sovittajaksi. Jeesus, sinun kanssasi me elämme tämän ajallisen elämämme. Elämme ja toimimme ja elämme ja kuolemme hänen kanssaan. Me olemme silloin tällä perustalla. Tuonelan portit, mitkään pahan vallat ja voimat eivät voi tätä seurakuntaa turmella, eivät voita tätä seurakuntaa. Ei yksilöinä eikä seurakuntana. Me olemme voimallisessa kädessä. Halleluja. Kiitos Jumalalle. Joo, niin, tämä on niin siunattu aihe. Tulee kyllä mieleen vielä sitten paljon enemmänkin tästä Jeesuksesta. Voisi paljonkin opettaa. Me olemme paljon täällä kyllä opiskelleet Raamatusta, kuka Jeesus on ja miten hänet tulee määritellä. Ja muun muassa se hänestä, että kun Jumalaa ei kukaan ole koskaan nähnyt. Se sanotaan monessakin kohdassa. Ei kukaan ole koskaan nähnyt Jumalaa. Mutta sitten Jeesus tuli sieltä ja sanoi, joka on nähnyt minut, on nähnyt Isän. Niin, voi mikä ihmeellinen. Etkö usko, että minä olen Isässä ja Isä on minussa? Voi kuinka hienoja asioita. Nämä kun menee perille oikein, niin näiden ymmärtäminen ja asettaminen omassa elämässä kohdalleen, nämä ovat meidän elämässä se paras mahdollinen elämän perustus tässä ajassa. Silloin ollaan vankalla perustalla, kun ollaan näissä. Ja kyllä me voitaisiin vielä lukea sieltä 1 Timoteuskirjeestä, joo.
Siinä on kyllä muutamakin kohta semmoinen oikein siunaava. Ensimmäisen Timoteuskirjeen 3. luvussa ja se on sivu 1358, jos tässä käännöksessä on sama kuin siinä. Onkohan? Ei ole. Mitä? Se menee sitten jo tuonne 4. lukuun tässä kirjassa. Sano sulla se, mikä sivunumero on. Se on 1 Timoteus 3. On 1355. Siis mikä se on? Joo, 1355. 55, okei. Joo, okei. Ville löytää tuolta. No niin, joo. Joo, niin täällä on sitten 1. Timoteuskirjeen 3. luku ja jakeesta 15. Se on 56. Kun Paavali kirjoittaa nuorelle työtoverilleen Timoteukselle Efeson kaupunkiin, jossa Timoteus oli tätä kirjoittaessa, niin 15 ja jos kuitenkin viivyn saat tästä tietää, miten tulee käyttäytyä Jumalan huoneessa, joka on elävän Jumalan seurakunta, totuuden pylväs ja perustus. Tässä puhutaan elävän Jumalan huoneesta. Mitä se oli, että Jumalan huoneessa, joka on siis elävän Jumalan seurakunta. Jumalan seurakunta on Jumalan huone. Tässäkin se sanotaan oikeastaan ihan selvästikin, että Jumalan huoneessa, joka on seurakunta. Niin siinä sanotaan, joka on elävän Jumalan seurakunta. Mutta tämä, että me olemme Jumalan huone, niin se edellyttää, että meidän tulee käyttäytyä sillä tavalla, että kaikessa meidän elämässämme, toiminnassa, puhumisessa, ajatuksissa, kaikessa on tämä, että me tiedostamme olevamme Jumalan seurakunta, joka tässä sanotaan, että on totuuden pylväs ja perustus. Voiko joku ihmisten perustama yhteisö olla totuuden pylväs ja perustus? Mä sanoin, että ei millään, ei voi olla. Ei, vaikka kuinka hienon ja hyvän kirkon rakentaisi ja tekisi sen täydellisen opin ja kaikki, se ei ole elävän Jumalan seurakunta. Vaan se, mikä on Jeesus perustalle perustautuneet ihmiset yhdessä, se on totuuden pylväs ja perustus, koska meidän tulee käyttäytyä Jumalan huoneessa, eli uskovien yhteydessä ja omassa elämässä niin rakentuneena sillä tavalla, että meidän elämämme heijastaa ja tuo kaikin tavoin esille sitä perustusta, Jeesusta ja kaikkea sitä totuutta, sanomaa, opetusta, minkä hän on meille antanut, minkä hän alun perin antoi omille opetuslapsilleen ja sitten nämä opetuslapset lähtivät viemään eteenpäin ja toivat tänne Turkuun saakka sen sitten. Kiitos Jumalalle. Täällä me olemme näissä samoissa opetuksissa ja siis totuuden pylväs ja perustus on elävän Jumalan seurakunta. Nämä tällä Kristusperustalla, jonka Jeesus sanoi, että tälle perustalle minä rakennan seurakuntaa, jotka ovat niiden opetusten perustalla. Se on se seurakunta. Luetaan sitten 16. Ja tunnustetusti suuri on jumalisuuden salaisuus. Mikä se jumalisuuden salaisuus on? Tästäkin voisi tällaisella otsikolla jopa joskus puhua asiakokonaisuuden oikein, että jumalisuuden salaisuus, hän on Jeesus. Jumalisuuden salaisuus, jota menneiden aikojen uskoville he eivät voineet tietää ilman meitä, he eivät voineet päästä tästä selvyyteen täydellisesti ennen ristintyötä. Vanhan liiton kaikki ihmiset panevat toivonsa Kristuksen sieltä jo Jesajan profeetiankin perusteella, koska tämä tulee sitten tämä Kristus, tämä Messias, joka ottaa päällensä meidän syntitaakkamme ja vie ne ristille. He panivat toivonsa kyllä siihen, mutta hän ei ollut vielä tehnyt sitä.
ennen kuin sitten vasta ristintyön jälkeen tämä perustus tavallaan asetettiin niin, että ihmiset ymmärsivät ja tiesivät. Ja loppuun asti meidän tulee uskovina tiedostaa tämä jumalisuuden salaisuus. Hän ilmestyi lihassa. Hänet osoitettiin vanhurskaaksi hengessä. Hän näyttäytyi enkeleille, häntä julistettiin pakanoiden keskuudessa. Häneen uskottiin maailmassa. Hänet otettiin ylös kirkkauteen. Koko ajan hän, ja se tarkoittaa aina Jeesus. Hän on suuri jumalisuuden salaisuus, jota ei liha ja veri voi kenellekään ilmoittaa. Vaikka me tällaista sanomaa, mitä tänäänkin tässä ollaan puhuttu, kuinka hyvin yrittäisimme selittää uskosta osattomalle, ei hän voi sitä käsittää syvästi. Ennen kuin hän avaa sydämensä, että tämä Jeesus saa tulla hänen sydämeensä asumaan. Että hänen sisimpäänsä tulee Jeesuksen Kristuksen elämä, silloin hän ymmärtää tämän. Luetaan yksi kohta vielä. Tästä samasta ensimmäisestä Timoteuskirjeestä luetaan 6. luvusta. Se on mitä jo vähän tuossa sivussa sanoinkin tämän. Joo, niin jäi 16. 1 Timoteus 6 jäi 16. Tai luetaan jakeesta 13. Jumalan edessä, joka tekee kaiken eläväksi, ja Kristuksen Jeesuksen edessä, joka Pontius Pilatuksen edessä todisti ja antoi hyvän tunnustuksen, minä kehotan sinua, noudata tätä käskyä tahrattomasti ja moitteettomasti Herramme Jeesuksen Kristuksen ilmestymiseen saakka. Sen antaa meidän aikanaan nähdä autuas ja ainoa valtias, kuninkaiden kuningas ja herrojen Herra. Hänellä yksin on kuolemattomuus. Hän asuu valkeudessa, johon kukaan ei voi tulla. Häntä ei yksikään ihminen ole nähnyt, eikä voi nähdä. Hänen olkoon kunnia ja ikuinen valta. Amen. Isä Jumala ei kukaan ole koskaan nähnyt. Hänellä on iankaikkinen valta, jota hän toteuttaa Kristuksessa, joka on Emmanuel, Jumala meidän kanssamme. Aamen. Kiitos Jumalalle. Ei enempää tänään paljon. Tästä tulisi varmaan lisääkin vielä asiaa, mutta riittäköön tällä kertaa. Aamen.